Ja juuri on otettu huoneen lämpöön jääkaapista aamulla herättyä 9 kieppeillä. Ja sitten samaan aikaan on keittänyt vedenkeittimessä veden, joka siellä on saanut jäähtyä. Ja tästä on mennyt nyt noin 1,5 tuntia, kello on 10:30, niin mä mittaan tuosta 0,5 litraa vettä ja sekoittelen sen tähän juureen. Sitä vettä voi vähän puhtaalla sormella koittaa, että se lämpötila on ok. Mä yritän tätä videota täällä tehdä. ja nyt mun katkes ajat. Kato, että se astia on tarpeeksi iso. Se mahtuu nousemaan se taikina siellä. Ja muovi ei ehkä ole ihanteellinen, mutta tuskin sulla on puistotaikina tiinua olemassa tai mikä sen nimi onkaan. Mutta kun mulla ei ole vaihtoehtona kuin alumiinikattila, niin mä valitsen nyt tämän muovimyrkyn sen alumiinin sijasta. Ja siis ehkä semmoista 40 asteen lämpötilaa tavoittelen tälle vedelle. Ja se keittäminen oli siis vaan sen takia, että mä en halua laskea 40 asteista vettä tuolta hanoista. Sitten vispilöidään tasaiseksi tämä. Ja sitten otetaan ruisjauhoja. Ja nyt meinaa loppua kädet kesken, mutta siis vaan tämmönen pöläytys tästä pussista. Mä laitan nyt kerran kielon päälle. No niin, tuon verran. Ja se sinne vispilöidään. Ja sitten pistetään liina päälle. Noin, ja sit sä voit pistää ajastusta 2-3 tuntia puhelimeen, että se hälyttää, ja sit sä pöläytät sitä seuraavan kerran. Katot sen ajastuksen silleen, että sä oikeasti oot paikalla lisäämässä niitä jauhoja. Sitten ruokit sitä taikinaa 2-3 tunnin välein loppupäivän niin kauan kuin oot hereillä. Nyt siis 2,5 tuntia ja tää näyttää tämmöseltä. Sitten vaan tämmönen pöläytys jauhoa tänne. Ja uudet 2-3 tuntia aikaa. Tällä illan viimeisellä ruokinnalla, joka tapahtuu noin 10:30, niin tämä näyttää tämmöiseltä. Sitten jos aamuista käyt hereillä, niin voit ruokkia kerran ja aamulla taas uudestaan. No niin, nyt on kello 20:11 aamupäivällä ja kävin 4 aikaan yöllä, kun olin hereillä ruokkimassa tätä, ja sitten ruokin 9 aikaan, kun nousin ylös. Tässä on tämmönen lappu, että muistan laittaa suolaa ja ottaa juuren talteen. Taikina näyttää nyt tämmöseltä. Sitten me lisätään sinne 3 teelusikkaa suolaa.
sitten laitetaan ruisjauhoa, ohrajauhoa ja spelttiä. Ja siten, että spelttiä eniten, ruista vähiten. En pystynyt toimimaan tämän kameran kanssa, niin laitan vaan. Tai kokeilen, jos pystyn toimimaan. Siinä menee ruista. Ohraa. Nyt tää taitaa vaihtua jo lusikaksi. Spelttiä. No joo, ei tää yksikätisesti onnistu. Mä yritän vaan niin esittää tämän koostumusta, mutta ei se vielä ole niin kuin sillä mallilla. Mut siis, no tästä tuli ehkä jo vähän liian paksua. Et hintsusti paksumpaa kuin pullataikina. Pitäisi olla aika löysää siis. Joo. Ja pihistelin noita spelttijauhoja, kun pitäisi vielä sitten leipoa täällä. Tämä leiväksi sillä. Ja ne oli vähissä. Joo. No, aika paksuksi meni. Sitten vaan liina päälle ja kohotetaan 4-5 tuntia. Lähemmäs 5 on todennut hyväksi. Ja siis huoneen lämmössä tapahtuu nyt kaikki nämä toimenpiteet, mitä tälle on tehty. Nyt taikina on noussut vajaa 5 tuntia. Se näyttää tältä. Ja otetaan sitä juurta talteen. Sitä on nyt ton verran. Pistetään se jääkaappiin, missä se säilyy maks 2 viikkoa. Jona aikana pitäisi sitten seuraava taikina tehdä. Sitten mä jauhotan ton alustan. Ja kumoan taikinan siihen. Sitten mä jauhotan ton taikinan. Ja yritän sen muotoilla sellaiseksi möykyksi, jonka mä saan sievästi leikattua 2 osaan. Siis 2 leipää pellille sen takia, että ne varmasti kypsät uunissa ja sitten, että näitä ei tästä yhdestä taikinasta nyt ei voi niin kuin venyttää sitä, että ne paistettaisiin erikseen. Että jollei ole leivinuunia, niin tää on ehkä paras vaihtoehto.
Joo, ja sitten jauhotetaan kevyesti noiden leipien pinta, niin sitten me pystytään seurata sitä, että kun se rupeaa silleen ratkeilemaan, niin sitten ne on valmiita paistettavaksi. Ja nyt mä peittelen nää ja pistän 40 minuuttia aikaa ja sillä aikaa sitten pistän uunin lämpeen 250. Sitten muistin aikana etsin vielä esille tollasen pikkuhaarukan, missä on piikit sillai niin kaukana toisistaan, tai miten sitä sanotaan, niin no, levällään versus, ootappa. Niin siis versus vaikka tämä, missä on aika leveet noin, niin se repee se leipä, kun joudutaan se vielä tökkimään sitten reikiä täyteen. Leivät on ollut semmoisen 20 minuuttia. Musta näyttää, että mä annan vielä hetken aikaa niiden olla ja sitten pistelen ja heitän uuniin. Nyt on 25 minuuttia mennyt ja nää näyttää tällaiselta, niin mä alan ja pistelen nää sitten. No joo, sit mä heitän ne uuniin. Keskitaso 250 astetta ja siinä 10 minuuttia ja sit mä lasken lämpötilan 225 asteeseen. Ja sit se 225 lämpö saa olla 20 minuuttia. Ja sitten voi laskea 200. Sitten viimeiset 15 minuuttia uuni saa olla 200 asteella ja sitten sammutetaan ja annetaan vielä jälkilämmössä olla 10-15 minuuttia. Nyt näillä on ollut kaikkiaan 55 minuuttia uunissa. Näyttää tämmöiseltä. Kääräsen ne liinaan jäähtymään sitten. Anna jäähtyä hyvin ennen kuin leikkaa. Ja maahiselle pitää sitten yksi siivu leikata ja voidella tai kotitontulle. Niin se sen sitten hakee toiseen ulottuvuuteen varmaankin. Ja pysyy hyvällä tuulella. Eikä pihistele tavaroita.